taas muuten leukagrillaa täällä. Tällä kertaa tehdään hampurilaisia. Ne on ihan hyvää ja yksinkertaista nopeata ruokaa. Siinä on valmiit sämpylät, mutta ne on voideltu ja siinä on jauhenliha. Tällaisen pihvipuristimen on saanut. Sitä täytyy nyt testata ja siellä on ranskalaisia ne valmistuvat rasvakeittimessä. Ja täällä on grilli jo lämpiämässä. Puhistetaan se kohta. Ja siinä on muuten eilisiä tuommoisia kakkalihoja, jotka täytyy myös kypsentää. Mutta hampurilaiset on nyt se pääasia tässä. En ole ennen tällaista pihvipressiä kokeillutkaan, mutta testataanpa sitä nyt. Tätä voisi vaikka vähän rasvata. Ei tartu kiinni. Se, että kuinka paljon sit lihaa laitetaan, sehän nyt on ihan makua. En tiedä paljon tänne kuuluu, mutta kokeillaan. Ja voi laittaa vähän lisääkin. Sitten on enää yksi ongelma jäljellä. Että ihmeestä en saa tiiviä täältä pois. Tolleen, sieltä tuli hienosti semmoista silkkua. Tehdään vähän lisää rasvaa. No nythän se näyttää jo vähän. Tälleen jatketaan, kunnes ne on valmiita. Eihän niistä pihveistä mitään sillä koneella tullut. Käsineen ne riipasi. Ja saa siinä nyt muhia hetken aikaa. Ja kotaitetaan noin sämpylät tuonne yläritilälle. Nyt on tullut ehkä aika laittaa ranskan potut tuonne rasvakeittimeen. Täältä tulee terveellistä ruokaa. Tämä voi suositella kaikille. Sinne meni. Maukseksi näin ei tarvitse laittaa kuin vähän suolaa ja vähän musta pippuria. Tässä vaiheessa. Ja nyt voitaisiin heittää noita sämpyliä vaikka tuonne yläriitilälle. Jos ei ne siellä saa tarpeeksi väriä, niin pistetään tuohon alas sitten. Siinä alkaisi olla koko satsi. Ainakin lämpenevät siellä. Vähän heittää vettä, mutta nyt on tuotteet valmiit siellä. Siis satelee mieheitä vettä. Ne nyt on ihan asiallisen näköisiä. Näitä käytin vähän tuossa lämpösemmässä, niin hyvä tulee. Nyt kun katsotaan miltä se valmis näyttää, niin niin pöllömpi kyllähän tuota nyt voi syödä. Ja ranskalaiset on mukavan rapeita. Niin näillä mennään. Nopeata helppoa ruokaa. Et jos mennyt kuin parikymmentä minuuttia kaiken kaikkiaan, niin suosittelen. Kiva kun katselit tämän videon. Palataan taas seuraavalla.